No niin, sieltä Johanna saikin jo tallennukset käyntiin. Eli tervetuloa taas julkisten hankintojen infoon ja lähdetään käymään läpi vinkki kakkosta. Eli meillä on tällä kertaa aiheena vähän tämmöiset uudemmat, tai ainakin minulle itselleni vähän uudemmat hankintakäytännöt ja menettelyt. Eli DPS, dynaaminen hankintajärjestelmä ja toimittajarekisteri. Ja Antti Savola Novise Oy:stä jatkaa meidän kanssa tämän aiheen parissa. Ole hyvä, Antti. Kyllä vain, sama mies täällä edelleen äänessä ja kuvassa, ja varmistan nyt vielä taas, että esitys on edelleen päällä ja näkyvissä. Kyllä vain. Jes, hyvä. Mennään dynaaminen hankintajärjestelmä ja toimittajarekisteri seuraavaksi läpi. Ja julkisten hankintojen tarjouskilpailujen osalta puhutaan hankintamenettelyistä ja hankintamenettelytekniikoista. Ja kun puhutaan hankintamenettelystä, niin se tarkoittaa sellaista menettelytapaa, joka on kirjattu hankintalakiin, eli se on hankintalain ja direktiivien mukainen hankintamenettely, eli miten se kilpailutus toteutetaan ja miten toimitaan. Ja perinteisin hankintamenettely on avoin menettely, toinen on rajoitettu menettely, sitten on neuvottelumenettely ja kilpailullinen neuvottelumenettely, innovaatiokumppanuus. Innovaatiokumppanuudesta käytettiin aikaisemman hankintalain aikana mainintoja esikaupallinen hankinta ja katalyyttihankinta. Ja nyt edellisen hankintalain kokonaisuudistuksen yhteydessä tuli dynaaminen hankintajärjestelmä yhdeksi uudeksi hankintamenettelyksi. Ja näiden menettelytapojen lisäksi on niin sanotusti menettelytekniikoita. Ja esimerkiksi puitesopimus tai puitejärjestelyt ja toimittajarekisterit, niin ne on niin sanotusti menettelytekniikoita. Ja tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi avoimella hankintamenettelyllä voidaan kilpailuttaa puitejärjestely. Eli se puitejärjestely ei ole itsenäinen hankinnan kilpailutuksen toteuttamistapa, vaan se on vain sopimus kautta ohjaava tekniikka. Ja samaten kuin toimittajarekisterikin esimerkiksi. DPS:llä, eli dynaamisella hankintajärjestelmällä, tarkoitetaan hankintalain 49 ja 52 pykälän mukaan täysin sähköistä hankintamenettelyä. Ja näin niin kuin yksinkertaistettuna sitä voitaisiin verrata esimerkiksi tilanteeseen, jossa toimittajat voivat jättää tarjouksiaan perinteiseen puitejärjestelyyn koko puitesopimuskauden ajan. Eli tämmöinen karrikoitu suurin ja merkittävin poikkeavuus dynaamisessa hankintajärjestelmässä ylipäätään julkisia hankintoja ajatellen on se, että jos yritys, tarjoaja haluaa osallistua tähän DPS:ään, niin he voivat jättää oman osallistumisilmoituksensa niin kauan kuin se DPS on voimassa. Ja jos kyseessä olisi perinteinen puitejärjestely, joka vaikka kilpailutettaisiin avoimella menettelyllä, niin se tarkoittaa sitä, että jos perinteisessä puitejärjestelyssä on se kuukauden aika jättää tarjoukset, eli kaikki ollaan varmasti havaittu, että kun Hilmassa on hankintailmoitus, siellä on vaikka puitejärjestely, tai mikä tahansa, vaikka rakennusurakka tai sosiaalipalveluiden kilpailutus, niin siinä on noin kuukauden verran aikaa jättää tarjoukset. Ja sen jälkeen alkaa sitten 2 tai 4 vuoden sopimuskausi, ja sen aikana ei enää voi tietenkään jättää tarjouksia. Niin DPS:ssä niitä osallistumishakemuksia, käydään tätä osallistumishakemusta kohta läpi tarkemmin, mutta niitä osallistumishakemuksia voi jättää sen koko 4 vuoden ajan. Eli ei tule semmoista tilannetta yrityksille, että kuukauden määräaika olisi mennyt jo ohi, tai sitä olisi enää päivän verran jäljellä, ja ei keretä jättämään tarjousta. Eli tästä syystä DPS suositellaan ja hyödynnetään nykyään tosi paljon, koska se mahdollistaa sen, että jos vaikka nyt syyskuun aikana ei ole mahdollisuutta, ei ole aikaa, ei ole resursseja, ei ole edes kyvykkyyttä jättää tarjousta, niin yritys voi jättää sen tarjouksen sitten voimassa olevaan DPS vaikka ensi vuonna. Ja tämä DPS on tosiaan itsenäinen hankintamenettely,
Ja sitä voidaan käyttää tavaroiden, palveluiden tai rakennusurakoiden kilpailutuksiin. Ja se on siinä mielessä useampi vaiheinen kuin esimerkiksi vaikka avoin menettely. Ja tämä DPS noudattaa niin sanotusti rajoitettua menettelyä, joka tarkoittaa sitä, että ensin yritykset jättävät osallistumisilmoituksensa, sitten hankintayksikkö tarkistaa, täyttyykö soveltuvuuden vaatimukset, eli onko yritys niin sanotusti oikeustoimikelpoinen. Jos ne täyttyvät, niin yritys otetaan mukaan siihen DPS:ään, ja sitten kun hankintayksiköllä käynnistyy joku tarve, ja tarvii vaikka tiettyjä laitteita, tiettyjä palveluita, niin silloin he lähettävät tarjouspyynnön vain niille hyväksytyille. Eli tässä tullaan vähän samaan elementtiin, mistä puhutaan se toimittajarekisterin yhteydessä hetkeä myöhemmin, mutta tuossa on se pääperiaate, ja sitten näitä muita lain velvoitteita DPS:ään liittyen on tietenkin se, että nimenomaan tämä DPS on täysin sähköinen, eli nyt jo edellisen hankintalain kokonaisuudistuksen yhteydessä hankintayksikön täytyy EU-kynnysarvot ylittävissä hankinnoissa aina hyödyntää ja käyttää sähköisiä kilpailutusjärjestelmiä. Eli sähköpostitse ei voida hoitaa tarjouskilpailua, ei voida lähettää sähköpostitse tarjouspyyntöjä, paitsi sitten pienhankinnoissa tai jossakin tämmöisissä pienemmissä kokonaisuuksissa, vaan siihen täytyy olla joku alusta. Esimerkiksi nyt Hilma on nykyään tällainen, tai tämä Claudia Mercellin alusta, jossa sitten ollaan niin sanotusti sisäänkirjautumisen jälkeen omassa yksityisessä ympäristössä, missä voidaan sitten se kilpailutus hoitaa. Antti, tähän väliin kysymys tästä DPS:stä verrattuna tavalliseen puitejärjestelmään. Tässä jokunen vuosi sitten valtio kilpailutti konsulttipalveluita suuren määrän, tämmöisiä tuettuja konsulttipalveluita, niin sanottuja kehpoja, johon suuri määrä konsultteja ympäri Suomea ilmoittautui tarjoajiksi. Ja tämähän oli tällainen perinteinen puitejärjestely, eli pyydettiin tarjoukset, valittiin hyväksytyt toimittajat ja sen jälkeen tavallaan se konsulttipooli sulkeutui 3 tai 4 vuodeksi. Niin onko tässä nyt sitten tämmöinen uudistumisen mahdollisuus, kun vaihdettaisiin tämä DPS-järjestelmäksi niin, että se konsulttipooli olisi auki koko sen 4 ajan, jolloin uuden yrityksen pystyyn laittava firma voisi kesken hankintakauden tulla mukaan ja tarjota palveluitaan tuetusti? Kyllä, siis ehdottomasti. Ja tämän kaltaisessa se toimisi äärimmäisen hyvin, koska nyt nämä niin kuin kehpapalvelut, jotka on puitejärjestelynä toteutettu, niin kun toimittaja, yritys on valittu sinne puitesopimuskaudelle mukaan siihen puitejärjestelyyn, niin sehän ei vielä velvoita hankintayksikköä ostamaan mitään, vaan sitten vasta kun tulee tietty tarve, niin sitten vasta ostetaan. Ja ylipäätään tämmöinen, niin kuin, no vaikka mainitun kaltainen konsultointi, kehityspalvelu, soveltuisi äärimmäisen hyvin DPS:llä toteutettavaksi. Ja just tuosta syystä, mitä Marja sanoitkin, että jos vaikka nyt tänä vuonna ELY-keskukset olisi kilpailuttanut kehpapalvelut ja vuoden päästä joku äärimmäisen hyvää palvelua tarjoava yksinyrittäjä perustaa oman yrityksensä, niin hänhän on jäänyt periaatteessa jo niin kuin kokonaan pois siitä ulkopuolelle, mutta taas jos olisi DPS:llä toteutettu, niin hän voi sitten ensi vuonna jättää myös osallistumishalukkuutensa sinne ja sitten asia etenee sen mukaan. Joo, ja toivotaan myös, että uusi toimintansa aloittava hyvinvointialue niin käyttää näitä DPS:ää, jolloin hyvinvointi-, terveys-, sote-palveluita tarjoavat yritykset voivat sitten tulla hankintoihin mukaan myös niin kuin kauden keskellä. Kyllä, ja nyt itse asiassa jos Hilmastakin menee katsomaan, katsotaan tänään pari esimerkkiä, niin tulevat hyvinvointialueet hyödyntää tosi paljon DPS:ää, ja nimenomaan siitä syystä, että kun hyvinvointialueet on aika isoja, siellä on valtava tarve ja ei pystytä kaikkeen ennakoimaan riittävällä tarkkuudella, niin se tarkoittaa sitä, että 4 aikana voi tulla hyvinkin yllättäviä lisätarpeita ja sitten kun vaikka joku seulontatutkimukset tai vaikka joku leikkaussali hoitajien lisätyöpalvelu on hoidettu DPS:llä,
niin siitä voidaan ihan vaikka hyvinvointialueen osalta ilmoittaa ja niin kuin julkisesti tuoda esille, että meillä on tarve, meillä on tämä DPS auki, jättäkää tarjouksia sinne. Ja kun se on jatkuvasti päällä, niin mikään ei estä, etteikö sinne voisi tulla vaikka joka kuukausi uusia tarjouksia. Mutta tässä tullaan sitten siihen haasteeseen, mä hyppään tässä pari kohtaa yli, mutta tässä tullaan siihen haasteeseen, että DPS velvoittaa sitä hankintayksikköä aika paljon. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun uusi yritys jättää uuden osallistumisilmoituksen sen DPS, niin hankintayksikön täytyy 10 työpäivän kuluessa ilmoittaa, onko tämä hakemus vastaanotettu. Ja sitten siinä on tietyt määräajat myös, minkä aikana pitää ilmoittaa, että onko se hyväksytty sinne mukaan. Ja tästä esimerkiksi aiheutuu nyt semmoisia haasteita monilla hyvinvointialueilla, että kun tulee kesälomakaudet päälle, tai ne oli jo, niin siellä hankintayksikössä ei ole edustajia tai henkilöitä, työntekijöitä hoitamassa tätä asiaa, ja monet DPS:t suljetaan erillisellä ilmoituksella sitten kesälomien tai ylipäätään lomakausien ajaksi. Ja taas tähän haasteeseen esimerkiksi toimittajarekisterit ja palveluntuottajarekisterit voi olla vastaus. Käydään niitä sitten hetken päästä tarkemmin. Mutta vaikka tämä dynaaminen hankintajärjestelmä mahdollistaa paljon, ja se on yrityksille tietyllä tapaa äärimmäisen hyvä, koska niitä tarjouksia voi jättää milloin vaan sen 4 vuoden ajan esimerkiksi, niin se velvoittaa kuitenkin sitä hankintayksikköä aika paljon. Ja tarkoittaa myös sitä, että täytyy niin sanotusti olla niin kuin reaaliaikaisesti tietoinen, mitä osallistumishakemuksia tulee, ja taas sitten kun osallistumishakemus on vaikka hyväksytty, niin sen jälkeen kun tulee se tarve jollekin palveluhankinnalle, niin taas ne tarjouspyynnöt tulee lähettää keskitetysti, ja taas siinä on oma työnsä. Että se on ehkä hyvä aina tiedostaa, että siinä on ostajalla myös todella iso velvoite ja vastuu, jotta kaikki toimii ajallaan eteenpäin. Otetaan tähän seuraavaksi, nyt valitettavasti mä hyppään tästä pari kohtaa yli, mutta koska me käytiin tuossa jo Marian kysymysten aikana muutamia kohtia läpi, niin ei ole tarvetta näitä nyt enää riviriviltä lukea, niin mä hyppään mut tästä vastaatko, pari. Joo. Vastaatko Antti ihan nopeasti siihen, eli kun DPS:ään on toimittaja päässyt sisälle, niin sitten pitää vielä odottaa, että sieltä tulee tarjouspyyntöjä? Kyllä, koska se, että on päässyt DPS:ään sisälle, niin on käytännössä sama, kun yritys olisi hyväksytty siihen kehpa-puitejärjestelyyn. Eli sehän ei vielä velvoita käytännössä mitään ostajan suunnalta, vaan että ihan niin kuin samaten kuin kehpapalveluissakin, niin sitten kun joku yritys ilmoittaa ELY-keskukselle, että meillä on tarve tällaiselle, löytyykö teiltä tähän kehpakonsulttia? Ja sen jälkeen ELY katsoo omilta listoilta, että kyllä, tältä alueelta löytyy tällainen, saatte sen, niin sen jälkeen vasta syntyy se toimeksianto. Joo, eli siis dynaamiseen hankintajärjestelmään sisäänpääsy ensimmäisvaiheessa ei ole tae kaupankäynnistä, mutta se on tae siitä, että saa itselleen sen tarjouspyynnön, johon kyllä voi sitten tarjota. Kyllä, ja lähtökohtaisesti ne yritykset, jotka on jättänyt osallistumishakemuksensa, ne yritykset, jotka on päässyt sinne mukaan, niin lähtökohtaisesti ne on myös saanut jotakin kauppaa jossakin välissä. Eli tästä tulee myös se velvoite tarjoajille, että jotta DPS:n kautta voi edes mahdollisesti saada seuraavan 4 tai vaikka seuraavan 8 vuoden aikana kauppaa, niin täytyy olla siellä järjestelmässä sisällä. Kyllä vaan. Eli ilmoittautuminen kannattaa aina. Kyllä. Käydään seuraavaksi ihan niin kuin prosessi osalta läpi, että mitä se tarkoittaa, kun puhutaan DPS:n eri vaiheista. Ja saa tosiaan taas keskeyttää ihan vapaasti kaikin puoli. Eli DPS käynnistyy ihan normaalilla hankintailmoituksella. Sen jälkeen tulee tämä osallistumishakemusten vastaanotto, ja tämä vaihe kestää sen koko DPS:n olemassaolon ajan. Eli jos se on vaikka 4 vuoden sopimuskausi tai pitempi, niin näitä
yritykset voi jättää näitä osallistumishakemuksia milloin tahansa sen koko 4 vuoden ajan. Tämän jälkeen hankintayksiköllä on velvoite tiettyyn määräaikaan mennessä käydä sen osallistumishakemuksen jättävän yrityksen ne soveltuvuusvaatimukset läpi. Onko yritys niin sanotusti oikeustoimikelpoinen? Monesti DPS:ssä on tiettyjä referenssivaatimuksia. Siellä on, voi olla niin, että yritykseltä velvoitetaan nimeämään tietty määrä henkilöitä, heidän kokemuksensa, osaamisensa, ja sitten hankintayksikkö selvittää tarkastelua, että onko kaikki niin kuin pitää olla, ja sen jälkeen ilmoitetaan, että kyllä, teidät on hyväksytty TPS:ään mukaan. Ja tässä vaiheessa sitten on tietenkin jouduttu hyödyntämään objektiivisia ja syrjimättömiä kriteerejä. Tämän jälkeen, kun sitten hankintayksiköllä on vaikka tarve ostaa tiettyjä palveluita, niin se tarjouspyyntö lähetetään vain ja ainoastaan niille hyväksytyille toimijoille. Ja esimerkiksi kuntien Tiera kilpailuttaa DPS:iä paljon tulevien hyvinvointialueiden puolesta. Ja siellä on esimerkiksi tämmöisiä ihan strategiakonsultointia, liikkeenjohdon konsultointipalveluita ynnä muita, niin siellä on tietyissä kategorioissa tälläkin hetkellä siis ihan muutamia palveluntarjoajia vaan. Ja käytännössä ne palvelut on kohdistettu kaikille tuleville hyvinvointialueille. Ja siinä on aikamoinen markkinapaikka loppujen lopuksi. Sitten tarjousten vastaanotto. Ja muuten se tässä vaiheessa etenee ihan muun hankintaprosessin mukaisesti. Onko tästä herännyt kysymyksiä, kun käytiin tätä itse prosessia läpi? Ei täällä näy nyt ainakaan keskustelussa vielä kysymyksiä, että katsotaan sitten lopuksi vielä, että jos te... Joo, okei. Ja tuossa vielä lyhykäisyydessään DPS:n vaiheet, eli tässäkin niin kuin on ehkä yksi olennaisin huomio se, että tässä kannattaisi, niin kun sitä DPS:ää lähdetään valmistelemaan, niin hankintayksikkö todennäköisesti tekee siitäkin ennakkoilmoituksen. Kutsun vuoropuheluun, että lähdemme suunnittelemaan tulevaa dynaamista hankintajärjestelmää, niin siinä kannattaa ehdottomasti olla mukana, koska niin kun mä tiedän ja tunnen itse henkilökohtaisesti paljon yksin yrittäjiä, jotka on päässyt isoihin DPS:iin mukaan, ja ihan siitä syystä, että ne on ollut niissä vuoropuheluissa mukana, ne on niin sanotusti oppinut tämän prosessin vaiheistuksen, ja se on ollut hyvin selkeä ja yksinkertainen. Ja esimerkiksi vaikka nyt kuntien Tiera kilpailuttaa paljon DPS:iä tulevia hyvinvointialueita varten, niin siellä esimerkiksi niin kuin yksittäisten kategorioiden, vaikka joku, siellä voi olla vaikka joku sosiaalipalveluiden iso DPS, ja taas siellä alla voi olla hyvin paljon tämmöisiä yksittäisiä pieniä alikategorioita, vaikka ikäihmisten vaikka jostakin fysioterapiasta. Ja siellä ei välttämättä liikevaihtovaatimuksena ole mitään miljoonaluokan vaatimuksia, vaan että nimenomaan siellä ne soveltuvuuden vaatimukset, jotka koskettaa niitä tarjoavia yrityksiä, niin on hyvin usein sellaisia, että ne yksin yrittäjätkin pääsee mukaan. Ja tämä on myös ehkä semmoinen niin kuin poikkeava, mitä niin kuin DPS:ssä on ja mitä taas välttämättä muissa isoissa kilpailutuksissa ei ole, koska hankintalaki sallii, että hankintayksikkö edellyttää 2-kertaista liikevaihtovaatimusta sen hankinnan kokonaisarvoon nähden. Eli tarkoittaa sitä, että jos hankinnan kokonaisarvo on vaikka 10 miljoonaa euroa, niin siellä voidaan vaatia liikevaihtovaatimuksena tarjoavilta yrityksiltä 20 miljoonaa. Ja iso osa DPS-kokonaisuuksista on
neljän vuoden ajalle niin isoja, että se kokonaisarvo on se 10 miljoonaa, mutta sitten siellä on tämmöisiä yksittäisiä kategorioita, missä tätä ei siinä mielessä vaadita. Ja se kannattaa myös varsinkin yksinyrittäjien ja pienempien firmojen ottaa ihan harkintaan. No, tässä tulikin nuo mainittuna, että miksi kannattaa osallistua, niin totta kai ne on laajoja kokonaisuuksia, mutta jaettu sillä tavalla, että pienetkin yritykset voi päästä tarjoamaan. Sitten hyvin usein yritykset lähtee dynaamiseen hankintajärjestelmään mukaan voimavara alihankintatarjouksina tai sitten yhteistarjouksina, jolloin esimerkiksi yritysten referenssit ja liikevaihtoluokat huomioidaan kokonaisuutena. Että jos siellä nyt onkin vaikka 5 referenssivaatimus, ja sitten on 2 yritystä, toisella on 2 ja toisella 3 referenssiä, niin jos tehdään yhteistarjous tai voimavara-alihankintatarjous, niin nämä 2 ja 3 referenssiä lasketaan 5, jolloin siis 2 pientä yritystä pystyy osallistumaan. Ja sitten tämmöinen yleinen huomio vielä tuosta ESPD:stä, mitä voidaan käydä sitten lopuksi vielä läpi, niin tämä niin kuin ESPD on lähtökohtaisesti samankaltainen kuin esimerkiksi tilaajavastuuvelvoitteet, mutta se on direktiivin mukainen tämmöinen laajempi velvoitelista, jonka avulla käytännössä hankintayksikkö varmistaa, että tarjoavat yritykset on oikeustoimikelpoisia. Mutta sitten tähän väliin yksi kysymys teille kaikille. Voi olla niin, että Maria tai joku muu on ehkä nopeampi, mutta mitä eroa on tarjoavan yrityksen referensseillä ja nimetyn henkilön referensseillä hankinnan arvioinnin kannalta? Vai onko niin jotakin eroa? Mitäpä sanoo Maria? Tänne vaan rohkeasti veikkauksia tuonne keskustelupalstalle, jos jollain on ajatuksia tuohon liittyen. No, mulle itse, joo. Jos oli mielessä. Mulle itselleni tuli vaan mieleen se, että nimetyn henkilön referenssit on tietysti jonkun verran riskaabeleja tällaisen DPS:n aikana, jos henkilö vaihtaa työpaikkaa, niin käykö niin, että yritys ei olekaan enää soveltuva tarjouksen vastaanottajaksi? Niin, no tässä tullaankin nyt siihen, että jossakin tilanteessa voi käydä noin, mutta lähtökohtaisesti henkilön niin kuin henkilökohtaiset referenssit ei ole sen yrityksen omaisuutta. Elikkä jos vaikka ajatellaan niin, että 30 vuotta rakennusalan konsulttina työskennellyt henkilö on sen 30 vuoden aikana kerännyt satoja referenssejä vaativista rakennuttamiskonsulttitehtävistä. Hän päättää perustaa oman yrityksensä. Hänen yrityksensä on vuoden ikäinen. Ja yrityksellä ei ole sen vuoden aikana tullut yhtäkään referenssiä mistään toimeksiannoista, mutta tällä henkilöllä itsellään on 30 vuoden ajalta kokemusta ja satoja referenssejä, niin sitten jos tämmöinen yritys ja tämmöinen henkilö osallistuu johonkin isoon tarjouskilpailuun ja siellä vaaditaan, että yrityksellä täytyy olla tietty määrä referenssejä, niin tämmöisessä tilanteessa esimerkiksi tämän henkilön henkilökohtaiset referenssit, niin niitä ei lasketa sen yrityksen referensseiksi. Aivan. Ja tämä monesti aiheuttaa aika niinku haastaviakin tilanteita, koska niinku tähän nyt niinku tämmöisessä tilanteessa niin onhan se selvää, että tuommoisella henkilöllä on osaamista enemmän kuin kenelläkään muulla Suomessa. Niin tässäkin sitä vuoropuhelua pitäisi sen hankinnan valmistelusta käydä paljon enemmän, koska mikään ei estä, että hankintayksikkö ilmoittaa, että yritykseltä vaaditaan vain tietyt lainmukaiset velvoitteet tai tilaajavastuulainmukaiset velvoitteet, ja sitten referenssit vaadittaisikin vaikka siltä yksittäiseltä henkilöltä. Tietenkin jos kyseessä on vaikka niin kuin Tampereen raideallianssi, satojen miljoonien eurojen kokonaisuus, niin kyllähän sillä yritykselläkin täytyy olla sitä liikevaihtoa ja referenssiä, koska sitten siinä tulee tämmöiset turvallisuus- ja niin kuin riskiluokitukset myös vastaan.
Hyvä pointti todellakin. No nyt me ollaan käytetty se puoli tuntia tähän aiheeseen, mutta toimittajarekisteri on vielä käymättä ja ilman muuta katsotaan se, pystytkö tiivistämään sitä ilman, että kovasti sisältö kärsii niin jonkin verran. Kyllä pystyn. Eli tämä voidaan ottaa ihan sanotaan parissa minuutissa, kun tuo DPS pohjusti tätä aika hyvin. Niin tehdäänkö tämmöinen muutaman minuutin tiukka yhteenveto? Ilman muuta. Eli toimittajarekisteri, niin julkisten hankintojen tekemiseksi hankintayksiköllä voi olla toimittajarekisteri tai palveluntuottajarekisteri tai mikä se onkaan, mutta lähtökohtaisesti tämä toimittajarekisteri on samankaltainen kuin tämä DPS. Eli hankintayksikkö voi vaikka avoimella menettelyllä niin sanotusti kilpailuttaa toimittajarekisterin, ja sinne rekisteriin otetaan kaikki sellaiset tarjoajat sisälle, ketkä täyttää soveltuvuuden vaatimukset. Ja taas tämän jälkeen tarjouspyynnöt lähetetään vain ja ainoastaan siellä rekisterissä oleville yrityksille. Nyt sitten toimittajarekisterin ja DPS:n välinen eroavaisuus on siinä, että toimittajarekisteri on nimenomaan menettelytekniikka, samaten kuin puitejärjestely. Eli tämän toimittajarekisterin voidaan kilpailuttaa avoimella, rajoitetulla tai neuvottelumenettelyllä tai vaikka innovaatiokumppanuudella, sille ei ole merkitystä. Ja sitten tässä toimittajarekisterissä ei ole niitä määräaikavelvoitteita hankintayksikölle, mitä taas DPS:ssä oli. Eli jos DPS:ssä tulee osallistumisilmoitus hankintayksikölle, niin heidän hankintayksikön tulee 10 ja 15 ja myös 30 päivän kuluessa tehdä tietyt toimenpiteet. Ja DPS:ssä niitä osallistumisilmoituksia voi tulla milloin vaan, minä päivänä vaan ja mihin aikaan vaan. Taas toimittajarekisteri, niin hankintayksikkö voi erikseen määritellä käytännössä ihan niin kuin he haluavat, ja että milloin näitä osallistumisilmoituksia voidaan jättää. Ja hyvin usein hankintayksikkö tekee niin, että kerran vuodessa on 30 päivää aikaa jättää osallistumishakemus toimittajarekisteriin ja sitten hyväksytyksi tullessaan taas seuraavan vuoden ajan tarjouspyynnöt lähetetään vain niille yrityksille, jotka on hyväksytty sinne. Ja tämä on semmoinen niin kuin, hyvä ja selkeä tapa, että hankintayksiköt voi niin sanotusti aina niin kuin kerran vuodessa tai sen koko kuluvan vuoden ajan boostata, markkinoida, että hei, meillä on tullut tämmöisiä tarpeita nyt vuoden aikana esille. 2 kuukauden päästä aukastaan taas rekisteri. Voitte jättää osallistumisilmoituksen. Jos teidät hyväksytään sinne, niin ensi vuoden aikana mahdollisesti lähetämme teille sen tarjouspyynnön. Ja tätä käytetään hyvin paljon käytännössä niin kuin missä hankintalajissa tahansa, ja esimerkiksi isot sairaanhoitopiirit, isot hyvinvointialueet hyödyntää toimittajarekisteriä nimenomaan sen takia, että siellä on aina tiedossa hyväksytyt palveluntuottajat, vastuulliset palveluntuottajat, ja tiedetään, että okei, nyt me lähetetään tarjouspyynnöt vain noille yrityksille, ja ei muodostu semmoista tilannetta, että kun kilpailutus käynnistetään perinteisesti, niin tulee vain yksi tarjous tai ei yhtään, vaan että varmistutaan siitä, että saadaan aina riittävä määrä tarjouksia. Näin. Heräskö toimittajarekisteristä vielä kysymyksiä? Tässä nyt on aika paljon samankaltaisuutta kuin vaikka DPS:ssä, mutta toimittajarekisterissä on se pointti, että hankintayksikkö voi itse omaa harkintavaltaansa käyttäen perustella, että toimittajarekisteri on kerran vuodessa auki, on 30 päivää aikaa hakeutua sinne, ja sitten kun se sulkeutuu, niin sitten taas seuraavan vuoden ajan hankintayksikkö lähettää tarjouspyynnöt vaan hyväksytyille. Ja tässä ei ole niin sanotusti niin tiukkaa menettelytapaa hankintayksikölle kuin vaikka siinä dynaamisessa hankintajärjestelmässä, mikä on lakiin kirjoitettu. Joo, näin niin kuin pienempien yritysten näkökulmasta kysäisin vielä sen, että onko niin, että toimittajarekisterissä ei myöskään ole pakkoa toimia sähköisesti? No kyllä, eli tässä tullaan myös siihen, että tässä hankintayksikkö voi niin kuin toimia huomattavasti vapaamuotoisemmin. Eli silloin kun puhutaan hankintamenettelystä, esimerkiksi dynaamisesta hankintajärjestelmästä, niin se on aina
lakiin ja direktiiveihin kirjoitettu ja niiden mukaan säännelty, jolloin sitten esimerkiksi hankintayksikkö ei voi määräänsä enempää niin kuin soveltaa, miten toimitaan. Hyvä, kiitos. Katsotaan vielä, onko tuolla keskustelukanavassa kysymyksiä. Ei näytä olevan kysymyksiä, eli kiitos Antti. Pidetään pieni tallennuspaussi tässä ja jatketaan kohta.